Minulla on tänään haastateltavana luonnontieteiden kandidaatti, hiustutkija Annikki Haagruuskoski. Annikki Haagruuskoski, sinulla on todella pitkä ura yrittäjänä, yli 50 vuotta Hiusakatemialla. Kertoisitko, mitä tuo sinun työsi on pitänyt sisällään? No, se työ on ollut semmoista tutkimustyötä, mikä tarkoittaa, että on otettu hiuksia juurineen ja pantu mikroskooppiin, tämmöiseen lääketieteelliseen tutkimuksen tarkoitettuun mikroskooppiin ja tutkittu ihmisiltä, että mitä siellä hiusjuuressa tapahtuu muutoksia. Verrataan terveeseen hiusjuureen. Totta kai siinä on paljon haastattelua ja se ei ole mikään yksinkertainen asia. Ja taustatyönähän siinä on ollut lääkäreitä ja ravintoalan asiantuntijoita, monenlaisia erilaisia asiantuntijoita, että tiedetään miten se keho toimii, koska ongelmahan ei ole siinä niin, että hoidetaan tukkaa samppuilla ja hoitoaineella, vaan kehosta tulee kaikki häiriöt. Ja se on ollut iso projekti. Joten se on ollut todella laaja, että siellä on paljon sitten tullut. On kuullut pälvikaljuudesta ja talipunkeista. Oletko näitäkin sitten siellä Kyllä, tutkinut? minä löysin sen talipunkin ensimmäisenä Suomessa ihan hiusjuuria vetämällä. Ja pälvikaljuushan on ollut semmoinen ongelma, jonka mä oon nyt pystynyt selvittämään, mitä se on ja miten saadaan tukka takaisin. Olet tehnyt hienon uran. Annikki Haagruuskoski, mikä sai sinut luopumaan Hiusakatemian yrityksen toiminnasta? No, itse asiassa niin en olisi kyllä halunnut luopua, mutta tuli tämmöinen pikkuinen sairaus, tämän sairaudeksi luokittelu, se oli aivokasvain ja meillä on aivan loistavat kirurgit. Se silputtiin sieltä päästä pois ja silloin minä luulin, että kun kuulin sitä aivokasvaimesta, että siihen sitten työura päättyy ja mä en pysty enää mihinkään, mutta ei mitään. Mä oon jatkanut niin kuin ennenkin. Ja, joten sä oot luopunut tästä Hiusakatemian yrityksen toiminnasta, mutta siis sä teet edelleen jotain. Vieläkö sä luennoit niin kuin ennenkin vai? Kyllä, joo. Luennoin, kirjoitan kirjoja ja nythän on julkaistu jo. Mä oon kirjoittanut 4 kirjaa, mutta tämä viimeinen on nyt Apua hiukseni lähtevät. Ja se on sitten käännetty englanniksi ja ruotsiksi. Ja nyt sitten on tulossa uusi kirja. Ja mikähän tämä uusi kirja on sitten? No, se on sitten naisille, jotka pelkää vanhenemista. Ja siinä mä en ole yksin kirjoittajana. Siinä on mukana eli hyvin tunnettu, arvostettu ihminen, opetusneuvos Una Nuotio. Okei, joten sä tuollaisella nuorena 80-vuotiaana leidillä edelleen teet ihan täyspainoisesti töitä. Onko sulla joku yritys tällä hetkellä, minkä puitteissa teet? Joo, kyllä. Hiustiede, Hair Science Oy. Okei, no onko sulla mitään muuta suunnitelmia nyt? No totta kai, eihän vieriökivi sammaloidu. Eli nyt on tarkoitus sitten, kun me saadaan toi kirja ulos, niin ryhtyä tekemään väitöskirjaa. Okei, mikä on aiheena? No se on kyllä vähän suuri salaisuus, että kyllä se tiedossa on, mutta hiusongelmiinhan se liittyy totta kai. Ja juuri semmoisiin asioihin, mitä ei ole vielä lääketieteessä selvitetty, niin sellaisiin.